Joo, sehän on perjantai aamua ja kello on 29. Ja eilen tuossa tuli katsottua Full Metal Jacket, niin tässä on tämä elokuvan paras kohta nyt. Minäpä näen, että minä olen kahtanut tämän vittu varmaan 100 kertaa tämän kohan. Katsotaanpas. Hillon munkin jemmaaminen arkku. Tuossa kun miettii niin erohommia tuolla, niin en minä niin ikinä ole jäänyt niin suremaan sitä eroa. Niin en minä niin laita nyt niin Celine Dionia soimaan ja itkettele asunnossa. Että muutenhan se suhe on mulla emänän kanssa, että niinku me on oltu kavereita, kämppäkavereita, että toinen ollut, minä olin siellä studiossa ja se on tiellä ja päivästä päivä, että se on ollut vaan semmoista olemista, että ei sitä voi sanoa, että oli niinku kaverit asu yhdessä. Että nuorempanahan se oli, jos erosin, sehän oli hirveä homma ja saattapa vähän itkettekin ja näin, mutta vanhemmitenhän se sitten älys, että kun ei tästä maailmasta pillu lopu. Ja pahin parisuhteessa, mikä on linna ajanut porukka tai paljon, on mustasukkaisuus. Ja nuorempana minä pääsin siitäkin eroon niin siitä mustasukkaisuushommasta, että se pitää jokaisen älytä, että ei ketään voi omistaa. Ja sen minä olen tehnyt päätöksen, olen tehnyt aikoja sitten, että en mene ikinä kihloin enkä naimissiin. Se naimissiin minä on jo tämmöinen, se on ehkä pahin, että niin siinä koetetaan toinen omisto. Sitten on niin mustasukkaisia, että jos ne erokki, niin ne vittu tappaa. Ne tappaa vaikka, että sitä ei saa kukkaan muu. Ja silloin just tullut niitä, että saatettepa vetää sitä vaikka perheen kanssa niin aato rekaan alle tai jotain muuta. Että ei se oikein ole hyvä homma. Mulla on hyvä esimerkki tuosta mustasukkaisuudesta, niin minä kerran annoin yhdelle akalle niin baarissa niin käyntikortti. Tietokonehommissa niin annoin käyntikortti, että tuolta niin sitä popcorniaksi ja suohan, niin se ukkosa seurasi minua baarista kotiin. Ja ovikello soi yöllä, niin se tuli väkisin sisälle ja kurkkuun kiinni ja kurkusta se koitti kovasti vientti. Sain minä siinä vastaan laitettua, että ei se saanut puristettua kunnolla, mutta nuapurit tuli sitten väliin, kun ne kuului rappukäytävän meidän möykän, niin se sai siitä tuomio. Se sai tuomion siitä tempusta ja minä sain ihan hyvät korvaukset siitä, että siinä on hyvä esimerkki, että miten vaarallinen mustasukkainen mies on. Se ei tarvinnut sen kummosempaa. Kääntikortin annat. Niin sillä saat jo heti kavereita. Niin kun tuli kynnyksen yli ja niin siinä tarkoituksessa, että se käp käsis, niin se oli törkeä kotirauhan rikkominen yöaikaa. Ja mitä kaikkea siinä on sitten raskattavia tekijöitä, mutta nyt jos siellä on naisia, joilla on semmoinen sairaalaisen mustasukkainen mies, niin täällä jos käytte potulla, niin pysyy kaikki salassa. Kellekään ei kerrota. Ping pong. Joo, käpsytelläpä salille päin. Siellähän sattaa lunta, saatana. Vähän vennoi jo tuommoista talven merkkiä tulla, mutta virta vie, virta tuo, sehän on Rainer Freeman. Minä olin muuten siinä vinyyleitä, kun olin soittanut siinä radiossa, niin siinä oli kuusi niitä vinyyleitä pielikkää. Minä en ollut ottanut aina pois sitä entistä, minä olin laittanut vaan uuden piele. Olkka te soinut siinä ilmeisesti, mutta käypkät se niin. Joo, ne on reenit ohi ja lähettää hipsasemmaan, ryökästään tästä kotia kohti. Ylinurkassa kuunnellaan nyt taas vähän sapaa tuolla.
On se niin mukava kuunnella noita vinyyleitä kyllä. Mukava rentouttavata. Vähän rentouttavata musiikkia kuunnella. Nämä on kyllä hienoja nämä vinyylilevyt, kun näissä on tämmösiä kuvia ja niin hienosti tehty ja paljon hienompia kuin jotkut CD-levyjen jutut ja näin. Tähän on kyselty nyt, että kuvonko minä, jos minä naiotta, niin kuvonko minä niitä, niin sehän riippuu ihan sitä toisesta osapuolesta, että jos nainen on suostuvainen siihen, vaikka sillä on niin, että nuomapetettä ja näin, niin rettuppe, tosin nehän joutuu sitten rettuppeen vaikka laittamaan semmoset pätkät, että niitä YouTubeen voi laittaa, mutta heti voi, jos semmonen on, että joku akka, että se on suostuvainen, että vähän kuvatta, niin totta kai vittu, siinä nuollaan pillua ja persereikkejä ja vedetään joka reikkään saatana ja laitetaan pätkää linjoille. Pornoa vaan linjalle, jos on mahdollista, niin nuolla vittua akkin kunnolla sitten. Voi tokkisa. Kyllä se tästä. Elikkä ihmiset hättälkö, kyllä sitä vielä surprisea tullu, minä voin luvata. Voin luvata se, että Enkös minä tuossa sanonut jo aikaisemmin silloin, että toisella tuotantokaudella alkaa tulla käänteitä ja hurjia käänteitä ja näin pois, eikä niitä ole tullut nyt. Lasta tässä on viimeisen vuoden ja vähän paljon vuoden niin sattunut ja tapahtunut. Tämä on ollut vaikka minkä näköistä syytteitä ja mitä näitä on ollut, isännöitsijöitä ja kaiken näköistä pientä kivaa. Ja voin luvata, että lisää on tulossa, nyt on koira irti. 5 miljoonaa näyttökertaa on kohta täynnä. Varmaan tämän tai huomisen päivän aikana se kyllä kääntyy, että ei sitä puutu ennen. Puutu ennen paskokka, niin sieltä vaan 5 miljoonaa tullut taallu. Kiitos kaikille katsojille, ketkä varsin niin alusta pitää mukana ja näin, että on videota. Hyvähän se on, että videota on katsottu ja sillä lailla. Ai fuck the ass, ai Mutta se on näkemiin ja otetaan loppu vielä pokkakilpailu.